Somewhere in the past, the time continuum has been disrupted, creating an alternate 2015. Where are we? October 21st, 2015. Tänään todellakin on tuo päivä, 21. lokakuuta 2015, johon elokuvassa Paluu tulevaisuuteen 2 matkattiin. Marty McFly ja Dr. Emmett Brown siirtyivät ajassa aikakoneella, mutta jos me haluaisimme matkustaa ajassa, niin miten se oikein tapahtuisi? Tämän hetken paras teoria siitä, miten aika ja avaruus toimii, eli yleinen suhteellisuusteoria, kyllä sallii aikamatkustuksen. Ja itse asiassa aikamatkustus on niin hyvin tavallinen piirre tällaisissa yleisen suhteellisuusteorian erilaisissa ratkaisuissa. Yleisen suhteellisuusteorian kehitti Albert Einstein. Jotta voisimme ymmärtää Einsteinin teoriaa, meidän on hylättävä arkikäsityksemme ajasta. Vaikka vaikuttaisi siltä, että aika kulkee kaikille samalla vauhdilla, todellisuudessa kellosi tikitystahti riippuu esimerkiksi siitä, kuinka paljon ainetta ympärilläsi on, eli kuinka voimakkaassa gravitaatiokentässä olet. Ja yleinen suhteellisuusteoria kertoo, että aika-avaruus on tämmöinen neliulotteinen kokonaisuus. Aika-avaruus ennen kaikkea, että se, mitä avaruudessa tapahtuu, millaista ainetta siinä vaikuttaa ajankulkuun. Me maan pinnalla asuvat ihmiset emme koe suhteellisuusteorian ennustamia eroja ajankulussa, mutta esimerkiksi satelliiteissa aineen vaikutus ajan kulkuun tulee mitattavaksi. Aika todella kulkee niissä 45 mikrosekuntia päivässä nopeammin kuin maan pinnalla. Ajan kiihtyminen johtuu erosta gravitaatiokentän voimakkuudessa. Jos ilmiötä ei otettaisi huomioon, menisi esimerkiksi GPS-paikannus täysin pieleen. Eli satelliitit ovat eräänlaisia aikamatkaajia, mutta entä varsinainen aikamatkustus, jossa hypätään aikajakson yli? Tarvitaanko siihen aikakone? Silloinkin, jos aikamatkustus on mahdollista, niin se on ennemminkin niin, että pitää muokata sitä aika-avaruutta niin, että syntyy tie tavallaan menneisyyteen, jota kuka tahansa voi matkata. Että ei ole niin mikään laite, jolla on se ominaisuus, vaan pitää muuttaa sitä itse aika-avaruutta. Että voi sanoa, että sen sijaan, että niin ottaisi veneen ja niin matkaisi ajassa taaksepäin, niin pitää tehdä se joki, mitä pitkin voi mennä. Tällaisia aikajokia saattaisi virrata mustissa aukoissa. Siinä missä maapallon gravitaatio tekee aika-avaruuteen pienen kuopan, mustan aukon gravitaatiokenttä voi vääristää aika-avaruutta tavoilla, jotka mahdollistavat äärimmäisen ajan hidastumisen tai jopa hypyn ajassa taaksepäin. Jos meillä on tavallinen musta aukko, ja jos menee sen lähelle, niin mitä lähemmäs menee, sitä voimakkaampi on gravitaatio ja sitä hitaammin aika kulkee. Jos menee sinne lähelle ja sitten palaa, niin voi olla niin, että itsellä on mennyt sit vaikka tuntiaikaa ja sitten täällä muualla maailmankaikkeudessa on kulunut 1 000 000 vuotta. Sitten jos ajattelee pyörivää mustaa aukkoa, näin, niin se että voisi mennä taaksepäin ajassa, ei vaan niitä aika kulkee hitaammin, että voisi mennä taaksepäin, tapahtuisi niin, että mennään täältä. Sitten pitää mennä tänne mustan aukon sisälle, kiertää siellä. Ja sitten voi tulla takas sitten ennen kuin meni sisään. Eli paluumatkallasi saattaisit tulla itseäsi vastaan. Ja voisitko silloin itsesi kohdatessasi estää itseäsi aikamatkustamasta ja silloin siis lakata olemasta? Itse asiassa mustilla aukoilla matkustamisessa on suurempiakin ongelmia. Musta aukko ei ainoastaan vaikuta siihen, että miten tälle tapahtuu tälle matkalaiselle, vaan tämä matkalainen, silläkin on joku massa, se vaikuttaa tähän mustaan aukkoon ja tapahtuu, että tämä musta aukko romahtaa ennen kuin sieltä pääsee ulos. Ja missä vaiheessa nyt tämä kulkija, joka menee tänne pyörimään mustaan aukkoon, niin missä vaiheessa voidaan vielä olettaa, että elintoiminnot on kohdillaan? No siis tässä tapauksessa gravitaatiokentät on isoja, mutta ne ei ole mitään rajattoman isoja. Että mä nyt en osaa sanoa, kuinka vahva
raketti siinä tapauksessa pitäisi olla. Että olisi niin kuin periaatteessa teknologisesti mahdollista, jos ei tuota huomioon, että se musta aukko sitten romahtaa. Kaikki on siis hyvin, kunnes aikamatkaa ja saa mustan aukon romahtamaan. Pohditaanpa kuitenkin vielä aikamatkan mahdollisia seurauksia. Ajatellaan, että aika on lineaarinen ja siinä kuljetaan vain yhteen suuntaan. Jos kuitenkin onnistuisimme tekemään aikahypyn taaksepäin, syntyykö silloin kaksi rinnakkaista todellisuutta, joista toisessa aikamatka tapahtui ja toisessa ei? Näin aikamatkailun logiikka pelaa ainakin elokuvassa Paluu tulevaisuuteen. Well, we're going, we don't need roads. Suhteellisuusteorian puitteissa tilanne olisi niin kuin se, että jos kaikki on determinististä, eli siis alkuhetki määrää kaiken, mitä myöhemmin tapahtuu, niin silloin on määrätty, että tullaan matkustamaan ajassa taaksepäin tiettynä hetkenä ja sitten aikaisemmin jo sinne on tavallaan matkustettu ja näin. Eli mitään tämmöisiä niin kuin, tällaisia erilaisia aikalinjoja, mitä Skifi-elokuvissa on, niin ei ole. Mutta sitten sitä toisaalta kvanttifysiikan mukaan voisi hyvinkin ajatella, että niitä on, mutta toistaiseksi me ei vielä tiedetä, että miten yleinen suhteellisuusteoria ja kvanttifysiikka sopii yhteen, että niissä on hyvin erilaiset aikakäsitykset. Ja luultavasti kun ne yhdistetään, niin meidän käsitys ajasta muuttuu paljon. Et tällä hetkellä me ei voida vastata tämmöisiin kysymyksiin kuin, että tuleeko tämmöisiä erilaisia aikalinjoja, tai edes, että onko aikamatkailu mahdollista. Suhteellisuusteorian ja kvanttifysiikan yhdistäminen on kenties fysiikan suurin haaste. On ehdotettu, että näiden teorioiden yhteensovittamisen jälkeen voisimme lopulta haudata haaveemme aikamatkoista, sillä kvanttiilmiöt saattavat estää suhteellisuusteorian mukaisten aikapolkujen synnyn. Tämä olisi tietenkin tylsin mahdollinen seuraus fysiikan suurimmalle saavutukselle. Niin siis avaruus lähtökohtaisesti kuitenkin on ratkaisu aikamatkailuun. Joo, siis eteenpäin me päästään kyllä matkustamaan. Eli ratkaisu siihen on vauhti, niin kuin monen muunkin asiaan. Eli jos vaan matkustetaan tarpeeksi nopeasti, niin meille aika tavallaan hidastuu. Eli voidaan mennä avaruuteen, painuu jonnekin lähitähdelle täysiä, tulla takaisin täysiä, melkein valonnopeutta. Ja sitten siinä aikana täällä aika on mennyt ehkä 100-200 vuotta eteenpäin. Meillä ehkä mennyt vain 10 vuotta siinä matkatessa. Eli me tavallaan tullaan tulevaisuuteen. Eli aina vaan eteenpäin. Elokuvassa Paluu tulevaisuuteen 2 kuvattiin sitä, minkälainen maailma on nyt vuonna 2015. Kuinka hyvin nämä ennustukset on toteutuneet? Oli siellä aika mielenkiintoisia tämmöisiä tavaroita ja esineitä, mitä meillä nytkin on. Että siellä oli esimerkiksi virtuaalilasit, sitten siellä oli videoneuvottelu, niin kuin Skype esimerkiksi, ja sitten ovi avattiin peukalolla, joka on myös nykyään mahdollista. Ja sitten oli kotipuutarha esimerkiksi. Mutta onkin aika monet näistä on teknologisia saavutuksia ja keksintöjä. Joo. Et 30 vuotta sitten, kun leffa tehtiin, tämmöinen biologisten tieteiden läpimurto ei ollut vielä oikeastaan tapahtunut. Jos saattu edes kuvitella, mihin on päästy nyt. Mutta onneksi muuten ne vaatteet ei ole semmoisia, mitkä on tullut. Se on aika hyvä. Luojan kiitos. Mutta onko täällä meidän ajassamme aikamatkaajia? Se olisi kiehtova tietää. Miltäköhän keskuudessamme liikkuvat aikamatkustajat näyttäisivät? Olisiko heidät mahdollista huomata muiden joukosta? Ehkäpä tämä ei kuitenkaan ole paras tapa bongata aikamatkustajia. Voisikohan heidät löytää internetin syövereistä? Nimittäin Michiganin teknillisen yliopiston astrofysiikan professori suoritti kokeen aikamatkustajien etsimisestä. Ideana oli kaivaa internetistä mainintoja asioista, joista voi tietää vasta tietyn päivämäärän jälkeen. Jos joku olisi kirjoittanut asiasta ennen kuin se olisi kenenkään tiedossa, täytyisi hänen olla aikamatkustaja tulevaisuudesta. Etsinnän kohteeksi otettiin paavi Franciscus, joka valitsi nimensä paaviksi tulon myötä lokakuussa 2013, sekä komeetta Ison, joka löydettiin syyskuussa 2012. Ryhmä tutkijoita ja opiskelijoita etsi näistä mainintoja hakukoneiden, Facebookin ja Twitterin avulla. Tämä ryhmä ei löytänyt jälkiä aikamatkustajista, mutta ehkäpä koukkuun eivät jääneet juuri suomalaiset aikamatkustajat. Mitkä siis voisivat olla sellaisia asioita, jotka ovat tulleet suomalaisten tietoisuuteen vasta tiettynä ajankohtana?
Avokadopastasta tuli ilmiö Suomessa syksyllä 2012. Ehkäpä joku tulevaisuuden aikamatkustaja on erehtynyt hehkuttamaan sitä vaikkapa Twitterissä. Selfie-keppi sanana iskostui suomalaisille vuonna 2014, mutta olisikohan joku aikamatkustaja maininnut siitä jo vuosia aikaisemmin? En nyt onnistunut löytämään vakuuttavia todisteita suomalaisten aikamatkustajien olemassaolosta, mutta kiinnostavaksi kokeen tekee se, miten internettiä ja somea voidaan käyttää tutkimuksessa hyödyksi. Niin jos niitä aikamatkaajia ei löydy tuolta netin syövereistä, niin voisiko niitä löytää jotenkin muuten? Siis meidän ympärillähän on jatkuvasti eräänlaisia pieniä aikamatkailijoita. Aika tällainen hauska juttu, että noin 16 kilometrin korkeudessa ilmakehässä, niin siellä syntyy tällaisia muoneita, pieniä elektronin kaltaisia hiukkasia. Ja ne matkustaa melkein valonnopeutta, tai ne kulkee melkein valonnopeutta. Mutta niiden elinaika on vain ihan muutamia mikrosekunteja, eli niiden pitäisi tuhoutua siinä 200 metrissä siellä jossain, että meidän pitäisi ikinä nähdä niitä. Mutta kuitenkin me havaitaan niitä täällä maan pinnalla. Ja miten on mahdollista, että ne on tullut tänne asti? Niin se selittyy sillä, että koska ne menee niin älytöntä vauhtia, älytöntä nopeutta, niin niiden aika on tavallaan hidastunut. Ja tämä kaasukehä näyttää niiden silmissä tosi pieneltä. Ja siinä ne ikään kuin hyppää ajassa eteenpäin niin meidän silmissämme. No aika pikaisia aikaturisteja. No on joo, eikä niistä ole kauheasti iloa täällä, mutta joo. No jos noita aikamatkaajia ei löydy netistä, niin miten somea ja yleensä nettiä voisi hyödyntää johonkin tulevaisuuden ennustamiseen? No, somesta löytyy aika paljon esimerkiksi heikkoja signaaleja, eli tulevaisuuden tutkijat aina miettii sitä, että mikä voisi olla iso trendi tulevaisuudessa. Ja ennen kuin trendi syntyy, niin siitä näkyy heikkoja signaaleja. Mitä ne heikot signaalit voi olla? No ne voi olla sellaisia yksittäisiä tapahtumia, esimerkiksi jotain outoja juttuja, joita tapahtuu. Et esimerkiksi se, että ihmiset pistää magneetteja sormenpäihin, että ne saa uuden aistin, että se on tämmöinen heikko signaali. Ja sitten jos niitä alkaa käydä enemmän, niin sit voi miettiä, että onko tämä joku isompi juttu tulossa. Ja toinen tapa sitten käyttää sosiaalista mediaa on se, että me voidaan vaikka algoritmien avulla Twitter-syötettä käydä läpi ja sen perusteella ennustaa eri asioita. Esimerkiksi pörssikursseja on pyritty ennustamaan tällä tavalla, leffojen myyntimenestystä on pyritty arvioimaan tällä tavalla. No jos näitä signaaleja ajatellaan, niin miltä meidän tulevaisuus näyttää 30 vuoden kuluttua? Mitä sitten on? Avaruus on ainakin otettu haltuun. Mehän tällä hetkellä Ilmatieteen laitoksella tosi ahkerasti tutkitaan tätä sähköistä aurinkotuulipurjetta. Ja se tulee mullistamaan avaruusmatkailun aurinkokunnassa. Sittenkö mennään Sitten mennään Marsiin. Voidaan miehittää Marsihan jatkuvasti. Voidaan käydä muillakin isoilla Jupiterin ja tällaisilla ulkoplaneetoilla, niin lähettää sinne tutkimusaluksia paljon useammin ja tiheämmin kuin mitä tällä hetkellä on tehty. No entäs täällä maassa? No, talot voidaan esimerkiksi 3D-tulosta tulevaisuudessa, sitä jo itse asiassa tapahtuu nyt. Meillä on varmaan automaattiliikenne, eli itse ei tarvitse ajaa autoa. Sitten tekoäly ja robotit on joka puolella. Että meillä voi olla vaikka robottilemmikkejä tai robottikumppaneita jopa. Mä luulen, että terveydenhuolto mullistuu tosi paljon. Millä tavalla? Me tehdään terveydenhuoltoa paljon yksilöllisemmin meille ja sillä, mikä meidän genetiikka ja meidän kroppa on. Me pystytään tekemään lääkkeitä just sulle. Tai pystytään korvaamaan elimiä just sulta. Ja just tämä teknologian kehitys niin tulee mahdollistamaan eettisemmän elämän ja tavallaan heikompien yksilöiden, eläinten ja luonnon paremman kohtelun. Meidän on pakko myös tehdä ekologisempia ratkaisuja. Ei pelkästään eettisempia, mutta ekologisempia. Sellainen yksi hullutus, mitä varmasti meillä ei ole enää 30 vuoden päästä, vaikka vesivessat. Hullutus, tosi hullutus. No eihän meillä nytkään avaruudessa ole, että tyhjää. Niin, kyllä. Ja ilmastonmuutos on aika iso asia varmaan 30 vuoden päästä. No ei se ehkä vielä siinä vaiheessa kauhean paljon ole kerennyt näkyä. Se on varmasti tullut siinä vaiheessa. Meillä on joitain asteen kymmenysosia koko maapallo lämmennyt. Mutta se ongelma on siinä, että se on alueellista, että se joillekin paikoille on vaikuttanut ehkä hyvinkin paljon. Mutta sitä en tiedä, että lennetäänkö vielä sittenkään autolla, mutta kuulkaa synteettinen biologia. Se tulee olemaan kova juttu. Ajattele, jos jotkut nykyisin aivan liian kalliit lääkkeet saataisiin kasvamaan kasveissa ja pelloilla tehokkaasti ja edullisesti kuin auringonkukat. Entä jos kaupungin puut ja pensaat vaihtaisivat väriä merkiksi siitä, että kadun saastepitoisuus olisi hälyttävän korkea? Synteettinen biologia on uusi biologian tutkimussuunta.
Se tulee mullistamaan materiaalien, lääkkeiden ja energian tuotannon. Mutta mistä siinä on oikein kyse? Olen tullut VTT:lle, jossa suunnitellaan tulevaisuutta synteettisen biologian avulla. Täällä sammioissa, eri kokoisissa sammioissa kasvatetaan mikrobeja ja nämä mikrobit tuottavat ihmisille hyödyllisiä yhdisteitä, esimerkiksi biopolttoaineita tai muita kemiallisia yhdisteitä. Tarkoitus on valmistaa polttoainetta ja muoveja, ei suinkaan öljystä, vaan metsäteollisuuden jätteistä. Mikrobien avulla voidaan käyttää esimerkiksi jätekasvimateriaalia, hiilidioksidia raaka-aineena ja saada sitten mikrobit tuottamaan niitä samoja tai korvaavia yhdisteitä, mitä tänä päivänä tuotetaan öljystä. Biologia on muuttumassa. Luonnontieteilijät ovat kautta aikojen tutkineet, miten kasvit ja eläimet toimivat. Viime vuosisadalla päästiin elämän peruspalikoihin, geeneihin ja DNAhan. Geenit ovat kuin legopalikoita, jotka voidaan järjestellä uudelleen. Näin on tehty geenitekniikassa jo pitkään. Ajatellaanpa, että nämä palikat ovat tavallisen kasvin geenejä. Nyt lisäämme siihen medusalta otetun geenin, joka tuottaa vihreänä hohtavaa proteiinia. Voimme kokeilla, mikä yhdistelmä toimii, kunnes saamme ultraviolettivalossa hohtavia kasvisoluja tai kokonaisen kasvin. Myös synteettinen biologia on geenimuokkausta, mutta se perustuu tarkkaan suunnitteluun. Sitä ei olisi ilman toista tieteen aluetta, teknologiaa. Aikaisemmin biologista tutkimusta tehtiin hyvin paljon yritys- ja erehdysmenetelmällä. Nykyään kyetään todella suunnittelemaan ja DNA, se koodi tälle meidän biologiselle systeemille, mikä me halutaan tehdä. Ja nimenomaan tämä, että lähdetään sieltä suunnittelun ja sen koodin kirjoittamisen kautta, sen biologisen systeemin katsomiseen, niin se on semmoinen uusi teknologinen lähestymistapa. Voimme suunnitella tietokoneella aivan uudenlaisia biologisia systeemejä tai solutehtaita, jotka tuottavat haluttuja kemikaaleja. Miten olisi? Hiiva, joka tuottaa vihreää väriä. Rakennuspalikat saa netistä. Me ollaan nyt tässä tilaamassa semmoista synteettistä DNA-molekyyliä, joka koodaa geeniä, mitä tarvitaan tällaisen vihreän kemikaalin tuottoon. Ja meidän tarkoitus on nyt viedä se sitten hiivasoluihin. Ja me ollaan nyt täällä tällaisessa proteiinitietopankissa, josta me saadaan nämä geenin koodaaman entsyymin aminohapposekvenssi. Synteettisessä biologiassa rakennuspalikat ovat tarkasti määriteltyjä ja tunnettuja. Puhutaan standardoidusta DNAsta. Aiemmin DNA piti valmistaa itse. Nyt se tulee postitse. Nämä syntetisoidaan tämä kyseinen geeni Euroopassa ja se tulee pienessä koeputkessa noin viikon sisällä. Nyt on se DNA, mikä oli tilattu, laitetaan tänne putkeen. Kun vihreää väriä tuottava geeni saapuu, se yhdistetään isompaan DNA-molekyyliin. Ja tämän jälkeen sitä sitten pidetään lämpimässä, että se entsyymi voi toimia. No, tässä meillä on nyt 2 tämmöistä hiivakasvatusmaljaa, missä tämä toinen on kontrollimalli ja tämä on normaali hiivakanta, tämän näköinen se on. Ja tähän me on viety nyt se synteettinen DNA ja se DNA ilmensi sellaista entsyymiä, joka tuottaa kemikaalia, joka tekee näistä hiivoista vihreitä. Hiivaa voidaan muokata niin, että se tuottaa paljon muutakin kuin väriä. Esimerkiksi lääkkeitä, polttoainetta ja muoveja. Kun me tehdään niin sanottua synteettistä biologiaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että me tarkastellaan sen organismin, esimerkiksi leivinhiivan aineenvaihduntaa. Ja sitten mietitään sitä, että mitä geenejä siellä pitäisi muokata, laittaa toiseen järjestykseen tai mitä geenejä pitäisi ottaa ihan toisista organismeista, jotta me saadaan se hiiva tuottamaan sitä haluttua yhdistettä.
Ennen kuin mennään ollenkaan eteenpäin, niin nyt on pakko kysyä, mitä eroa on geenimuokkauksella ja synteettisellä biologialla? No, geenitekniikasta tulee monille mieleen tämmöinen yli 20 vuotta vanhat maataloudessa tehdyt ratkaisut, jotka nyt on jo aikansa eläneitä. Mun elinikänä biotekniikka on mennyt valtavasti eteenpäin. Ja nyt synteettinen biologia on tämmöinen uudenlainen tutkimuksen suunta, jossa yhdistellään myös mallinnusta ja automatiikkaa ja insinööritieteitä ja käytetään yhtenä työkaluna tämän päivän geenitekniikkaa. Ja tällä pystytään nyt rakentamaan ihan uudenlaisia biologisia systeemejä ja jopa eliöitä. Tuossa jutussa puhuttiin sitä, että synteettisen biologian avulla tulevaisuudessa voidaan kasvattaa vaikka lääkkeitä pellolla ja kasvit voivat viestiä saastumisesta. Mutta voisiko sitä synteettistä biologiaa jotenkin hyödyntää enemmän kuin meihin, suoraan ihmisiin? No mä luulen, että tänä päivänä ja vielä ihan lähitulevaisuudessa synteettistä biologiaa hyödynnetään ennen kaikkea tämmöisessä teollisessa biotekniikassa, jossa meille tuotetaan energiaa, materiaaleja ja kemikaaleja. Että se näkyy meille niin kuin vähän välillisesti tuotteina. Ja sitten ihan on tämmöisiä niin kuin tee se itse biohakkereita, jotka tekee ihan autotallilabroissaan itse niin kuin erilaisia tuotteita. He tilaa geenejä netistä ja lähtee rakentelemaan itse tuotteita. Et ehkä tämä tulevaisuudessa voi olla, että pienillä lapsilla on tämmöinen do-it-yourself-kitti, synteettinen biologia-kitti, mistä he lähtee tekemään erilaisia kasveja vaikka. Mutta kyllä me voitaisiin itse suoraan tällainen ultimaata tai täydellinen astronautti saada aikaan. Vähän säteilyn kestävyyttä ja vahvemmat luut. Siis jos viedään samoja työkaluja pidemmälle, niin me voidaan ihan hyvin alkaa tekemään muutoksia esimerkiksi ihmisen perimään. Ja tämä kuulostaa villiltä, mutta mun mielestä se, että jos me pystyisimme esimerkiksi muuttamaan tai korjaamaan tämmöisille esimerkiksi rintasyövälle altistavia geenejä tai tekemään ihmisistä vastustuskykyisiä viruksille niin kuin HIV:lle ja nämä menisivät vielä niin kuin seuraavalle sukupolvelle eteenpäin. No tuossahan nyt on järkeä. Tuo on aika huikea. Mutta tässä on muutama aika iso eettinen asia vielä niin kuin keskusteltavana ja mietittävänä ennen kuin me voidaan ihan tällaisiin mennä. No voisiko synteettistä biologiaa jotenkin hyödyntää tulevaisuuden ruokaongelmaa? Kyllä. Maapallo muuttuu, ilmasto muuttuu ja sen myötä meillä aavikoituu paljon viljelysmaata. Meillä on paljon suolasta maata, jota ei voida nyt viljellä. Tulee uusia kasvitauteja ja meidän tarvitsee jalostaa koko ajan uusia parempia viljelykasveja. Ja tässä synteettisellä biologialla on aivan keskeinen rooli. Ja esimerkiksi avaruusmatkailussa. Nyt, jos me mennään Marsiin ja tehdään sinne siirtokunta, niin paremmat, kestävämmät, paksumpikuoriset, kylmää kestävät, säteilyä kestävät perunat voisi olla hyvin paikallaan. Me tarvitaan avaruusperunaita. Sellaiset voisi olla oikeasti, jotka kestää sitä valtavan pientä ilmanpainetta tai kaasun painetta siellä. Ja tällaiset voisi olla todella niin käyttökelpoisia. Ne voisi mahdollistaa meille tänne matkailuun. Tai sitten joku home, mitä voitaisiin nyt esimerkiksi tämä Guarn-tyyppinen. Ja hyvin voi avaruudessa testailla niitä. Et kun yksin huoli on tässä se, että miten me pystytään testaamaan täällä, että lähteekö ne leviin luonnon sekaan, niin siellä voisi aika hyvin testata. Marsissa voisi käydä millistämässä, joo, mun puolesta. Tuo avaruus on puhuttanut lähipäivänä aika paljon muutenkin. Nimittäin viime viikollahan uutisoitiin, että on löytynyt tällainen jättirakennelma tähden KIC 84622852 läheisyydestä. Ja nyt on kovasti spekuloitu siitä, että onko tämä joku vieraan sivilisaation luoma. Siis eihän meidän tämän rakennelmaa ole löydetty eikä rakennelmaa on nähty. Että kaikki mitä on nähty, niin tämä Kepler-satelliitti on seurannut tämän yhden tähden valokäyrää, minkälaista valoa sieltä tulee. Ja se ei ole tasainen. Siellä on välillä tällaisia pieniä pimennyksiä siellä ja nähdään minkä muotoisia nämä tähdenvalon pimennykset on. Niin voidaan siitä päätellä, että kyseessä ei ole mikään planeetta, mikä siellä kiertää, mikään eksoplaneetta. Ja se ei muutenkaan näytä miltään sellaiselta häiriöltä, mikä me tiedettäisiin. No, mitä se voi olla? No, se voisi ehkä olla jopa tällainen esimerkiksi syntymässä oleva aurinkokunta, jonka tähti on niin himmeä, että me ei sitä nähdä, joka on just liikkunut tähän meidän ja tämän kaukaisen tähden väliin. Taisi yksi selitys. Mutta se voisi ihan hyvin tietenkin olla, mistä me ei voida vielä sulkea pois sitä, etteikö se olisi joku viisaampi sivilisaatio, joka siellä yrittää tarkoituksella luoda sellaista valokäyrää, että se tunnistetaan täysin keinotekoiseksi. Eli tämä ihan hyvin voisi olla joku kommunikointikeino. Tosin se on erittäin epätodennäköistä. On ollut historiassa tällaisia niin kuin kvasaareita, pulsaritähtiä, jota me ei ole tiedetty, miten se valo siellä tuikkii. Me on katsottu, että onpa outoja objekteja avaruudessa. Ja vasta sen jälkeen, kun ne on niin havaittu ja löydetty, niin on keksitty se selitys, että sen täytyy olla tällainen musta aukko, joka pyörii ja sieltä tulee ihan suihku sieltä päästä. Ja me nähdään se suihku aina, kun se tulee niin kuin meihin päin. Ja tavallaan se voi olla jotain sellaista, mitä me ei vaan vielä tiedetä. Niin, mutta ihan rehellisesti Sini, haluaisitko sä, että sieltä löytyisi joku rakennelma? Se, että mun elinaikana löydettäisiin jotain maan ulkopuolista älyä,
niin olisi valtavan hieno juttu. Totta kai mä haluaisin sitä, kyllä sellaista olisi makea seurata. Mutta täytyy kuitenkin muistaa, että ne viestit, mitä sieltä nyt tulee meille, tai se valo, joka sieltä on tullut, niin on 1400 valovuoden päästä tullut. Se on kestänyt 1400 vuotta. Eli silloin, jos he on oikeasti lähettänyt tarkoituksella tänne päin jotain tällaista viestiä, niin kun he on sen lähettänyt, niin heillä on ollut se informaatio maasta, mikä on ollut 2800 vuotta sitten. Eli aika vanhentunut viestiä. Jos ja kun jos jostakin löytyy tuolta avaruudesta vierasta älyä, vieras sivilisaatio, niin minkä viestin te haluaisitte, tai minkälaisia terveisiä haluaisitte sinne lähettää? Mä lähettäisin ehdottomasti jonkun vanhan ikivihreän suomalaisen Euroviisukappaleen, vaikka Kojon nuku pommiin. Sit mä haluaisin nähdä... Selina hyvin meistä. Joo, no mä haluaisin nähdä, minkälaista älyllistä elämää sieltä tulisi sitten katsomaan meitä. Miksei luoda? Maan ihmisiä. Me ollaan maapallolla pidetty aika paljon meteliä, ja täältä on lähtenyt kaikki Euroviisubiisit jo avaruuteen. Mun mielestä me ehkä kanssa lähettäisiin sellainen viesti, että sori, että me ollaan pidetty vähän meteliä. Että älkää soitelko, että me soitellaan teille, että älkää tulko käymään, että me tullaan käymään siellä. Tuo on miehinen näkökulma. Sini, onko avaruustutkijalla mitään lyhyttä viestiä? No siis meillä on oikeasti 1400 vuotta se matka, minkä se menee sinne. Niin pitäisi vaan miettiä se, että mitä ikinä me lähetettäisikään tänne tähdelle, niin se ei ole meidän niin kuin aikana tuu se viesti perille, että me ei saada vastausviestiä. Nämä kaikki menee tulevien sukupolvien kontolle ja hoidettavaksi. Eikä meillä ole nyt niin kauhean kiire, että tarvitseeko tässä nyt vielä kiireessä mitään hätiköidä. Nyt tärkeintä on tutkia, seurata tätäkin objektia, katsoa mikä se on, miettiä teorioita uusiksi, voidaanko me selittää tämä jotenkin. Eli tiedemiehet takaisin sorvin ääreen ja insinöörit rakentamaan lisää satelliitteja, joille me saadaan nyt näitä instrumentteja, päästään tutkimaan tätä avaruutta ja ehkä nämäkin salat meille joskus selviää. Me olemme myös netissä kysyneet teiltä ehdotuksia viestiksi avaruusolioille. Ja seuraavanlaisia asioita te haluaisitte viestiin sisällyttää tämän jutun myötä. Oikein hyvää loppuiltaa. Hei hei!